Tervetuloa Minimalismi-podcastin toiselle kaudelle. Tällä kaudella on jälleen tiedossa 10 jaksoa. Joka toinen niistä on tämmönen mun monologi niin kuin tuossa keväälläkin, ja joka toiseen on saatu sitten kiinnostavia vieraita haastateltavaksi, joten kannattaa pysyä mukana. Noissa haastattelujaksoissa puhutaan tietysti minimalistisesta elämäntyylistä, puhutaan myös sisustuksesta, designista, siitä miten minimalismi työelämässä vaikuttaa, miten se vaikuttaa ihmissuhteisiin, perhe-elämään. Saadaan myös keskustelua säästämisestä, sijoittamisesta ja budjetoinnista. Ja tosiaan sokerina pohjalla kanssani asuva teini suostui myöskin yhteen haastatteluun, eli teimme hänen kanssa yhteisjakson sitten isänpäiväksi. Mä olin tuossa lenkillä muutama viikko sitten ja olin just saanut hankittua tämän toisen mikrofonin myös, että pystyy näitä haastatteluita tekemään. Ja sitten mä mietin lenkillä, että hei, meidän pitää Liljan kanssa testata tämä, että säädetään niin kuin settinkin tähän pystyyn ja otetaan vähän narulle, että miten tässä kaksi ihmistä mahtuu istumaan ja miten onnistuu toi haastattelun tekeminen. Ja sitten mulla kävi semmoinen pieni välähdyksen omainen takaraivossa, että vitsi olisi siistiä tehdä niin kuin oman lapsen kanssa kokonainen jakso, että suostuskohan hän tai suostuskohan jompikumpi muu. Ja sitten tulin kotiin, niin ystäväni oli laittanut Instagramissa viestiä, että että hänen on pitänyt antaa tämmöinen jaksoehdotus tai idea minimalismipodcastiin, että olisiko mitenkään mahdollista, että haastattelisit jotakuta omista lapsistasi. Ja sitten mä ajattelin, että no nyt on 2 ääntä yhtä vastaan, ja teini tuli koulusta kotiin, niin sitten mä heti kerroin sille, että tämmöinen idea tuli, eikä vaan multa, vaan tämä tuli myös yleisön pyynnöstä, ja hän oli heti silleen, että joo, voidaan tehdä, ei siinä mitään. Joten tosi kiinnostavaa päästä haastattelemaan, jos teillä on kysymyksiä minimalistin kanssa elävälle teinille, niin tai että miltä tuntuu olla minimalistin lapsi, niin nyt voitte lähetellä niitä, niin sitten kysytään ja koitetaan olla mahdollisimman rehellisiä, ja hän lupasi vähän haastatella sisaruksiakin, että jos heillä on jotain näkemyksiä tai asioita, joita haluavat tuoda esiin tuossa, niin saadaan nyt vihdoin sitten myös minimalistin lasten ääni kuuluville, että ei vaan tämmöinen yksikseen höpöttelevä mies selittävä setämies. Meillä tuli vuosi tuossa just täyteen yhteisasumista hänen kanssaan, ja Lilja totesi, että faija, me ei ole kertaakaan riidelty mistään vuoteen, että mikä homma. Ja ei tosiaan olla. Me on yllättävän hyvin ja sopuisasti sovittu saman katon alle 36 neliöön. Ei ole ollut ahdasta eikä ole ollut kahnauksia siivouksesta tai mistään. Pari pientä accidenttia on käynyt, että on mennyt vahingossa nenäliina pesukoneeseen, toinen tuossa tällä viikolla viimeksi, niin sitä on vähän tuossa kiroiltu, kun on valkoista nöyhtää, kaikki mustat vaatteet täynnä, mutta se on ainut, mistä ollaan vähän molemmat kiukuteltu tämän kuluneen vuoden aikana, ja toinen vuosi on käynnissä, eiköhän tästä lukioajasta selvitä tällä tyylillä ihan hyvin. Sehän on tosiaan syyskuu ja kesä on mennyt. Oli aika erilainen kesä kuin mitä olin ajatellut. Mä erosin tuossa ennen juhannusta alkukesästä, ja yhtäkkiä mulla ei ollutkaan mitään suunnitelmia koko kesälle. Ei niitä ihan kauheasti ollut muutenkaan, mutta ajatuksena oli ollut semmoista mukavaa parisuhdekesän viettoa, vähän pyöräilyä ja piknikkejä ja leppoistelua kaikin puolin. Ja sit pyyhkäsinkin pöydän tyhjäksi tuossa, ja ei ollut yhtäkkiä oikeastaan kalenterissa juuri mitään koko kesälle. Flow-festarit olin varautunut käymään ja sinne 3 päivän lipun hankkinut, mutta mitään muuta ei ollut siinä kohtaa kesälle suunnitteilla. Sitten mä ajattelin, että tämä onkin itse asiassa tosi hyvä, että tämä oli vasta mun 3. stadin kesä. 2 ensimmäistä oli hyvinkin täynnä toimintaa ja aika silleen suunnitelmallisesti. Mä muistan silloin ekana kesänä, mä kerkesin asua tässä 2 viikkoa ennen kuin mulla alkoi loma. Ja sen 2 viikon aikana niin mä olin hankkinut liput 10 keikalle tuolle kesälle. Aika paljon tuli oltua alla Siipulilla silloin ja muitakin keikkoja nähtyä, ja hauskaahan se oli ja paljon oli tekemistä ja menemistä, ja aika sama viime kesänä, että oli suunnitelmia, ideoita ja niitä sitten tuli toteutettua. Ja nyt mä ajattelin, että no tämähän on hyvä, että nyt ei ole mitään lukittuna, että voi ottaa tälleen vähän niin kuin lepposammin ja spontaanimmin tämän kesän, että voi katsoa mitä tulee vastaan ja innostua sitten pikkuhiljaa mukaan.
Ja loppuviimein mä oon tänä kesänä ollut varmasti enemmän menossa ja menolla kuin koskaan noina aiempina kesinä. Eli tälle spontaaniudelle oli sitten kyllä kummasti kysyntää ja oli tosi kiva, että vaikka ei ollut tosiaan kauheasti suunnitelmia, niin on ollut koko ajan tekemistä. On nähnyt paljon ystäviä ja paljon uusia ihmisiä. Olen käynyt yli 20 uuden ihmisen kanssa Tinder-treffeillä kuluneena kesänä ja on ollut tosi hauskaa tutustua monenlaisiin tyyppeihin. Tosi paljon on pöljäilty parhaan ystäväni kanssa, jonka kanssa ekaa kertaa nyt oltiin niin kuin yhtä aikaa sinkkuja ja molemmat Tinderissä, niin sitä on tuossa rapsuteltu menemään ja käyty paljon treffeillä, vaihdeltu kokemuksia ja paljon myöskin keskenämme vietetty pitkiä iltoja all-nightereita ja jopa yksi two-nighteria. On naurettu tosi paljon ja välillä vähän itkettykin ja on ollut jotenkin tosi sympaattinen ja ihana kesä niiltäkin osin. Mä lanseerasin vähän tämmöisen hot setämies summerin itselleni, kun tää tuli näin puskista, että nyt sitten mennään eikä meinata ja lähden mukaan kaikkeen, mitä ehdotetaan ja ainakin melkein kaikkeen on lähtenyt ja aika usein ollut itse myös ehdottamassa. Mä en tiedä oikein, onko mun kesässä ollut mitään kauhean minimalistista. Paljon menemistä, tekemistä, paljon rahanmenoa. Mutta ehkä se semmoinen perusasenne, jota tietysti kaikkeen elämään on pyrkinyt soveltamaan viime vuosina, niin jollain lailla ehkä näkyy myös tämän kesän tekemisessä. Mä oon miettinyt, minkälainen on minimalistin ero, ja vaikka toi suhde nyt ei ollut tietysti vielä kauhean pitkä, mutta kyllä me siinä talven yli kovasti tapailtiin, niin sitten mä ajattelin, että mä en tällä niin kuin kesääni pilaa nyt, että mä en nyt ala suremaan tätä, että mä voin surra sitten marraskuussa, kun on muutenkin pimeätä ja kylmää ja märkää, että jos tarvii itkeä, niin itketään sitten silloin, että nyt mä keskityn niin kuin tähän kesän hauskanpitoon ja vähän niin kuin tietoisesti ehkä suljin. En missään nimessä sillä ajatuksella, että no mä en halua ottaa näitä tunteita vastaan tai että mä en käsittelisi näitä. Ehdottomasti haluan jokaisen tunteen kokea ja käsitellä pohjia myöten, mutta mä ajattelin, että mä en niin tässä nyt heinäkuun kesälomalla niin ala sitä tekemään, että testataan, että onnistuuko sen verran stoalaisuus minimalistilta, että lykätään näitä tunteita nyt vähän sivummalle ja palataan niihin sitten myöhemmin. Totta kai aina kun tulee ero tärkeästä ihmisestä, niin kyllähän se niin kuin pompsahtelee pintaan ja on ollut välillä semmoisia vähän surkeita iltoja tuossa kesällä, mutta ei onneksi kovin montaa. Ja oikeastaan Flow-festareilla sitten Olavi Uusivirran keikka oli semmoinen, että jotenkin niin kuin kaikki tunteet purskahti musta vaan ulos. Jostain syystä, mikä ei ole harkittua, niin mä oon elämässäni kaikista eniten käynyt Olavin keikoilla. Oon aina ollut vähän tietysti fani ja tykännyt biiseistä, mutta oon tykännyt varsinkin siitä live-meiningistä niin kuin aivan älyttömästi. Ja nyt musta tuntuu, että hän vielä tuolla 40-20 taiteilijajuhlakiertueellaan ylitti itsensä, ja varsinkin bändin osalta siellä oli iso torvisektio, oli muun muassa Linda Fredrikssonia mukana, ja Tuomo Prättälä oli kiippareissa, ja Anna Puu kävi vierailemassa, ja itse One and Only Original Anna Järvinen kävi myös vetämässä Nuori ja kaunis dueton. En ole koskaan kuullut sitä livenä missään, enkä tiedä, onko sitä livenä kauheasti Suomessa vedettykään, mutta nyt oli siihenkin mahdollisuus, ja toi oli hassu keikka, mä niinku yhtä aikaa nauroin, mä olin tosi onnellinen, ja sitten mä yhtä aikaa itkin, ja olin surullinen, nauroin ja itkin yhtä aikaa, mä lähetinkin parille kaverille viestiä, että nyt oli erikoinen meininki, että täällä on niinku Niagara Falls yhtä aikaa, ja sit kuitenkin on tosi hyvä mieli, ja se oli varmaan mulle se hetki, kun mä sen eron jotenkin niinku silleen päästin ulos koneistosta, niin että sen jälkeen mulla on ollut tosi kevyt olo siitä. Ei ole harmittanut ratkaisut, joita tehtiin, ja on ollut kaikin puolin niin kuin hyvillä mieli ja toivonut kaikille kaikkea hyvää tietysti. Mutta en tiedä, oliko se nyt sitten kovin minimalistinen ero, mutta ehkä siinä oli vähän jotain semmoista tseniläistä, että ei aivan joutunut minkäänlaiseen tunnevorteksiin, vaan tunteet sai tupsahdella pintaan sitä mukaan, kun niitä tuli. Ja voi se olla, että tässä syksyn pimetässä tätä vielä vähän täytyy sitten itkeskellä ja purra tyynyä, mutta sille on sitten oma aikansa ja paikkansa, ei siinä mitään. Ja tietysti kun on paljon tässä nyt deittaillut, niin on ollut monenlaisia
kivoja kohtaamisia. Ja mä oon vähän semmoinen, että mulle on tosi ok käydä myös vaan ihan yksillä treffeillä, että mulla ei ole mitään kauheata agendaa koskaan ollut deittailussa, eikä tietysti nytkään, että monet noista jäi niihin yksin treffeihin ja oli silti tosi hauskaa, eikä mitään Mä en ajattele, että treffeillä käyminen olisi ajan hukkaa, niin kuin joskus jollain lukee Tinderissä, että älä hukkaa mun aikaa, jos et ole niin tosissaan nyt valmis parisuhteeseen, niin pistä vasuriin. Ja musta on aina jotenkin hassua, että miten voi jotenkin niin kuin etukäteen tietää, että on niin valmis parisuhteeseen, että kun nyt jonkun tähän saisi, niin siitä sitten vaan heti suhteille vaan. Musta se on kauheasti niin kuin siitä ihmisestä kiinni, ja ehkä mä oon vähän semmoinen ihmissuhde-anarkisti, että mä ajattelen, että jokainen ihmissuhde voi olla omanlainen ja erilainen ja kehittyä ikään kuin omaan tahtiinsa, että jotenkin semmoinen väkisin runnominen ei sovi mun mielestä ihmissuhteisiin, ja ei silleen varmaan kukaan ajattelekaan, ehkä vähän liioittelen tässä, mutta joka tapauksessa niin musta on aina mielenkiintoista se, että joku niin kuin etsii sitä pitkää parisuhdetta. Se on tavallaan se ensisijainen, mitä etsitään, ja sitten kun löytyy sopiva ihminen toteuttamaan mulle se pitkä parisuhde, niin sitten mä oon niin kuin valmis lähteen kahville ja aloittaa siitä sen tutustumisen, kun mä ajattelin itse ihan niin kuin täysin päinvastoin, että mä oon tosi kiinnostunut ihmisistä. Tietysti mä oon tämmöinen ihmisihminen, niin mä haluan tavata ihmisiä ja tutustua niihin, ja sitten jos joku jollain lailla kolahtaa niin kovasti, että hetkinen, tästähän voisi tulla jotain muutakin, niin sittenhän ei koskaan tiedä, vaikka se johtaisi parisuhteeseen ja vaikka mihin saakka, että se ei niin kuin sillä lailla mun mielestä tämä asia toimii niin kuin näin päin, mutta olkaa eri mieltä ja kommentoikaa ja korjatkaa, jos olen ihan väärässä. Joka tapauksessa on avoimin mielin takki auki tapailu ihmisiä, ja olen tässä kesän aikana ehtinyt ihastuakin, ja on ollut kaikenlaisia kivoja tunteita ja kivoja kohtaamisia, ja katsotaan sitten, mihin ne syksyn myötä johtaa. Jonkun kanssa on nähty toisenkin kerran ja sovittu, että nähdään uudestaankin, että siinä mielessä ihan valoisia kokemuksia kaikin puolin. Muuten sitten kesän aikana en ole tosiaan reissannut missään, että ihan Helsingissä on tullut viihdyttyä, pyörittyä, ja veikkaan, että muutama vuosi vielä menee silleen, että ei ole niin kuin kaipausta ja tarvetta lähteä täältä minnekään muualle. Ehkä jossain vaiheessa sitä voisi olla kiva nähdä sitten jotain muitakin paikkoja, mutta tässä pitkään odotetussa ja rakastetussa Helsingissä on mulle vielä tosi paljon paikkoja koluamatta, ja mulla oli vähän semmoinen ajatus, kun sain sen uuden työsuhdefillarin tuossa loppukeväästä, että olisi kiva pyöräillä kesällä paljon ja käydä tutustumassa uusiin rantoihin ja semmoisiin paikkoihin, missä ei ole tullut vielä käytyä. Aika vähälle se pyöräily sitten jäi, että kaikkea muuta touhua on tuossa ollut, mutta kävin muun muassa Kivinokalla istuskelemassa yhden muutaman tuntia. Sinne pääsi fillarilla aika pitkälle, ja sitten vähän piti taluttaa sinne ihan viimeiseen nokkaan ja kärkeen. Oli kiva ihastella Helsingin rantaa sieltä käsin, ja vähän on tuossa tullut muuallakin pyörittyä Mustikkamaalla istuskeltua, mutta yllättävän vähälle jäi nyt sitten toi pyöräilytekeminen, että enemmän on ollut sitten noita terasseilla istumisia ja treffeillä käymisiä vähän eri paikoissa, ja on ollut kiva käydä myös vähän uusissa ravintoloissa. Ehkä Punavuoren Forza oli semmoinen, mikä oli pitkään mun listalla pizzeriana, ja ihan lunasti kyllä. Mä oon sen verran Via Tribunaali-fanipoika, että ei se nyt ehkä sen ohi mennyt, mutta tykkäsin tosi paljon. Ja Punavuoressa muutaman kerran tullut muutenkin pyörittyä tänä kesänä, niin kyllä se veri sinne jotenkin edelleen vetää. Mullahan on tämmöinen suuri Punavuori-rakkaus ollut jo 10 vuotta, ja kyllä mä uskon, että sitten kun 50 on mittarissa, niin sitten alkaa olla aika karistaa kallionpölyt jaloista ja suunnata sinne, mutta nämä nyt on näitä tämmöisiä ajatuksia, mistä ei koskaan tiedä, miten käy ja mitä kaikkea voi tapahtua tässä välissä, mutta semmoinen vibe mulla vähän on, että mä manifestoin tämmöistä 5 vuoden päästä Punavuoreen tyyppistä ajatusta tässä. 10 vuotta melkein mä haaveilin tänne Helsinkiin muuttamisesta, niin kuin podcastia seuranneet ja mun tekstejä lukeneet tiedätte, niin se oli pitkään mulla semmoinen, ja ihan se alkuperäinen rakkaus oli nimenomaan Punavuori. Mä silloin kävin ystäväni luona siellä, olin just eronnut ja mietin vähän, että mistähän sitä elämässä vielä haaveilisi. Ja sitten kun siellä
Pursimeen kadulla ja Punavuoren kadulla, kun kävelin, niin oli semmoinen olo, että ei vitsi, tämä on muuten makea paikka, että mäpäs alan haaveilla, että mä jonain päivänä muutan tänne, ja mulla oli pitkään se tarina semmoinen, että mä 2 vuoden päästä muutan Helsinkiin, mutta sitten aina jotain kävi ja sattui ja tilanteet muuttui ja lapsetkaan ei ollut vielä ihan ehkä niin isoja, että olisi ollut hyvä muuttaa, niin asia jonkun kerran lykkääntyi ja 8 vuotta siitä, kun mä päätin muuttaa, niin lopulta sitten meni siihen, että mä muutin. Niin en tiedä, miten tämä 5 vuotta nyt sitten venyy ja paukkuu tässä, mutta semmoinen ajatus mulla vähän on, että sitten kun kaikki nuo skidit on lukion, ammattikoulun tai jonkun tämmöisen toisen asteen oppilaitoksen käynyt ja ovat aikuisia ja ovat silleen omillaan, että ehkä joillakin heistä on täällä Helsingissä sitten myös jo oma kämppä, että mun ei tarvitse välttämättä majoittaa lapsia, että totta kai haluan, että he käy ja haluan heitä tavata, mutta mulla on vähän kutina semmoinen, että ne saattaa pikkuhiljaa yksi toisensa perästä niin kuin napsahtaa tänne pääkaupunkiseudulle, niin sitten, että mun ei tarvitse enää majoittaa heitä, niin sitten mä tarvin vielä vähemmän neliöitä kuin tällä hetkellä, niin sitten mä voin etsiä jonkun semmoisen pienen sopivan kolon Punavuoresta ja peruuttaa loppuelämäkseni sinne, niin tämmöinen on tämä mun ajatus. Ja joku sanoi mulle kesällä, että niin, että sä 10 vuotta manifestoit Helsinkiin muuttoa, ja sitten mä vähän karvat nousi pystyyn tuolle sanalle, että mä en ehkä ihan usko semmoiseen, mutta onhan siinä varmasti jotain perää, että jos ajattelee jotain tekevänsä lähivuosina tai lähiaikoina, niin yleensä tämmöisillä asioilla sitten, jos olosuhteet vaan yhtään antaa myöden, niin on taipumusta toteutua, ja niinhän tässä mun Helsinkiin muutossakin lopulta kävi, vaikka kaverit oli jo valmiit lyömään vetoa, että mä en ikinä pääse tänne asti, mutta näin sitä on täällä jo 2 vuotta onnellisesti eletty. Sen verran kävin kesällä Skutsissa, että mut kutsuttiin partiolaisten johtajatulet tapahtumaan, joka on tämmöinen 2 vuoden välein järjestettävä iso tapahtuma Hämeenlinnan Evon kuusessa, Evolla tuolla metsässä, ja joskus keväällä mua sinne pyydettiin, ja mä olin silleen, että no mikäs siinä, että yleensä on aina mennyt, kun on minimalismista pyydetty puhumaan, ja lupauduin, ja en sitten miettinyt välttämättä sen pidemmälle, että miten se käytännössä toteutuu, ja näin päin pois, mutta alkoi lähestyä sitten toi päivä, se oli tuossa viikko sitten kutakuinkin jo lauantaina, ja säätiedotuksessa luvattiin niin kuin vesisadetta ihan koko päivälle, ja mähän en omista mitään vedenpitävää oikeastaan, että vähän jännitti, että jos alkuperäinen suunnitelma oli mennä sinne aamujunalla Hämeenlinnaan ja sieltä oli sitten yhteiskuljetus Evolle ja illalla palautus samaa reittiä pitkin, niin mä ajattelin, että jos pitää niin kuin 10 tuntia seistä sateessa metsässä mun minimalistin vaatteissa, jotka ei ole retkeilyvaatteita eikä vedenpitäviä, niin siitä voi tulla aika HC-päivä. No sitten sattumalta olin käymässä alkuviikosta Seinäjoella, meillä oli toimistopäivät siellä ja olin sitten siinä äitillä yötä, niin kuin tapaan olla aina kun Seinäjoella käyn, niin sitten muistin, että hetken, että mä oon joskus ostanut semmoiset sosiaali-yhteiskäyttökumisaappaat, että kun edellisessä asunnossa, niin me mun broidin kanssa leikattiin nurmikkoa aina silloin tällöin, kun siellä oltiin, ja taisi siskomieskin joskus ajella, mutta monesti oli ainakin mulla se tilanne, että ei mulla ole semmoisia kenkiä, millä mä voin mennä tonne vähän kosteille nurmikolle, että sitten ne on ihan vihreät ne kenkät, niin mä ostin sinne semmoiset punaiset puolivartiset kumisaappaat, mä yhtäkkiä muistin, että onkohan ne olemassa vielä, ja sitten äiti oli silleen, että joo, kyllä, ne varmaan tuolta varastosta löytyy, ja niinhän se kaivoi mulle sieltä kumisaappaat, ja mä toin ne sitten tullessani tänne Helsinkiin, ja ajattelin, että ainakin jalat pysyy kuivana, että ehkä sitten joku sateenvarjo kertakäyttösadetakki yhdistelmä, niin auttaa selviämään siitä loppupäivästä, että jos oikein rajusti sataa. No, niinhän siinä sitten tietysti kävi, että kun ne kumisaappaat oli haettu, niin eihän sitten mitään satanut, vaan oli ihana lämmin, vähän ehkä jopa turhan lämmin, mutta ihan kiva aurinkoinen päivä, ja oli hauska käydä metsässä retkellä. Siellä oli semmoinen 3300 partiojohtajaa ja mielenkiintoisia puheenvuoroja johtamisesta, ja sitten oli tämmöisiä työpajoja kautta kanavia, jonkalaista mäkin olin sitten pitämässä hirveän monesta eri aiheesta, ja minimalismi oli sitten yksi niistä, ja joku mulle tiesi kertoa, että noita työpaja-ideoita otetaan niin kuin vastaan partiolaisilta, että sinne saa ehdotella asioita, että mistä aihepiireistä niitä halutaan, ja ilmeisesti joku oli sitten ehdottanut meikäläistä, niin sillä oli sitten sinne kutsu käynyt, ja 50 ihmistä oli ilmoittautunut, 40 oli suunnilleen paikalla, että
hyvä saldo ja oli hauska puhua vähän isommalle porukalle ja vähän erilaisissa ympyröissä, että tosiaan keskellä metsää ihmiset jotkut istu maassa ja jollain oli jotain retkeilyalustaa ja tuolia mukana ja oli tosi hauska meininki siinä, hyviä kysymyksiä, hyvää keskustelua syntyi. Meillä oli 75 minuuttia siinä aikaa ja koko aika kyllä sujuvasti käytettiin. Mä olin about ainut, joka oli farkuissa metsässä, eli peruskiintiökalliolainen. Muilla oli ne semmoiset trendikkäät kaksiväriset retkeilyhousut, joita oli monissa eri väreissä, mutta melkein kaikilla oli about samanlaiset ja tietysti jotkut kunnon vaellus Gore-Tex-kengät ja sen puoleen niin kuin ihmisillä oli varustus kunnossa, mutta mä olin sitten aika minimalistisin varustein ja selvisin silti kuivana ja onnellisena siitäkin päivästä. Sitä siellä metsässä mietin ja puhuinkin, että mikä siinä onkin, että kun me lähdetään vaikka tolleen viikonloppureissuun tai mennään mökille tai jotain muuta, niin aika vähillä varusteilla sitä loppuviimein selviää elämässä jopa tolleen niin kuin semi-äärimmäisissä olosuhteissa, että nuo ihmiset kuitenkin telttaili siellä ja kun säässä sunnuntaina siellä oli sitten satanut, niin siellä oli sitten kirjavasti, kun katsoin Instastoreja vielä seuraavalta päivältä, niin sadetakkeja ja vedenpitäviä kaikenlaisia Gore-Tex- ja retkeilytamineita ihmisillä, että niillä oli niin kuin varusteet joka säähän, koska olivat tietysti partiolaisia ja retkeileviä ihmisiä toisin kuin minä, mutta varmasti jokainen niin kuin tollaisiin olosuhteisiin pakatessaan miettii, että mitä oikeasti tarvii ja mikä on sitten vaan niin kuin nice to have ja mikä on sitten se raja, että paljonko jaksaa kantaa ja mitä joutuu jättämään suosiolla kotiin. Ja vähän sama aina, jos menee jonnekin kesämökille, niin eihän se nyt ole niin justiinsa, että mitä siellä pukee päälle samat römppäverkkarit ja sosiaalikroksit jalkaan, kun käy puuseessa ja niin päin pois, että yllättävän vähällä ihminen loppuviimein pärjää silloin, kun se viettää niin kuin elämänsä parasta ja levollisinta ja hauskinta aikaa. Et harva menee niin kuin ihan hulluna ehkä nykyaikana enää mökille niin kuin työleirille. Kyllähän sitä sanotaan, että mökkeily on semmoista jatkuvaa työn tekemistä ja puuhastelua, mutta ehkä se on sitten myös kivaa vastapainoa sille normin arkityölle, jos se on jotain työpöydän ääressä istumista tai vastaavaa, mutta niin kuin harva menee nyt kuitenkaan mökille tai retkelle kärsimään, että vaikka siinä joskus olisi vähän tilanteita, joissa pitää vähän kärvistellä ja hampaat irvessä sateessa painaa menemään, niin sitten loppuviimeistä on ihminen aika tyytyväinen ja onnellinen tuollaisissa tilanteissa. Ja miten paljon sitten tämän harmaan arjen keskellä me yritetään jotenkin sitä onnellisuutta saada ostamalla lisää asioita ja hankkimalla asioita. Kyllähän äkkiä tuommoisissa retkeilyolosuhteissaissakin menee tälleen noviisilla hullupäähän, että no ei vitsi, että pitäisiköhän munkin hankkia tuommoiset makeat retkeilyhousut. Ja voisi se nyt olla yhdet semmoiset kengät, joilla voisi niinku säässä kuin säässä talsia vaikka missä, ja sitten mä oon vähän silleen, että niin, mutta kun mä en koskaan tee niin, että miksi mä alkaisin taas jollekin ideaaliminälle, joka vaeltaa ja retkeilee ja on sujuva metsäläinen, niin miksi mä alkaisin jonkun sellaisen ihmisen varusteita säilyttämään mun kotona, kun mä en kuitenkaan ole se ihminen, enkä tee silleen, että se olisi niinku ihan älytöntä. Mutta näinhän meille monesti käy, ja totesin siinäkin, että on varmaan niin kuin myös kaksi eri harrastusta keräillä niitä retkeilyvarusteita ja sitten oikeasti retkeillä ja harrastaa sitä partiotoimintaa. Ja jos mä alkaisin niitä hankkimaan, niin mä olisin sitten vaan se keräilijä, joka ei sitten kuitenkaan oikeasti niitä käyttäisi. Ja muistan joskus lukeneeni joku vuosi takaperin Leo Babauta, joka on mun tämmöinen ensimmäinen minimalisti, johon olen internetissä törmännyt ja on niin kuin elävä legenda aiheesta, pitää tätä maailman suosituinta Zen Habits-blogia, niin Leokin joskus tunnusti, että hänellä meni myös semmoinen niin kuin hiking-kärpänen päähän ja hän alkoi ostaa niitä varusteita ja jonkun verran retkeilikin, mutta sitten se hiipui ja sitten ne varustekama oli vaan siellä niin kuin $100 rahaa kiinni siinä touhussa ja niin hän ihmetteli, että edelleen niin kuin, että hän on niin kuin the minimalist maailmassa ja näin voi silti käydä, että näinhän voi käydä meille kaikille asiassa kuin asiassa, että sitä jotenkin intoutuu hankkimaan sitä kalustoa tai jotain muuta, oli se sitten kirjoja tai astioita tai retkeily tai jonkun muuhun harrastukseen liittyviä tamineita tai varusteita, välineitä, niin
niin eihän tavallaan niiden hankkimisessa ole mitään rajaa, että jos sä mitä tahansa harrastat pitsin nypläystä, niin sä voit niitä lankoja hankkia loputtomasti, mutta se ei silti vie sitä sun harrastusta sinällään eteenpäin, että jos et sä sitä ota niitä puikkoja käteen tai millä nyt sitten kudot tai ompelet tai neulot, mitä ne viralliset termit onkaan, niin tavallaan se, että sä keräilet niitä asioita ja ajattelet, että mä oon se ihminen, joka tekee villapaidan jouluksi kaikille ystävilleen ja sit sulla on se yksi hiha valmiina, kun joulu tulee, niin silloin se ostaminen ei ole se ratkaisu siihen, vaan ihan joku muu, jostain täytyisi raivata aikaa ja intoa ja resursseja sille itse tekemiselle, ja sittenhän se ostaminenkin on niin kuin järkevämpää. Mä on pikkusen ylpeä itsestäni, että tämän mun podcastin tekemisen suhteen, niin mä maltoin hankkia vaan tämän yhden mikrofonin silloin keväällä. Mä ajattelin, että sillä mä pääsen alkuun, että mä en tarvi niin kuin hullusti mitään, että mikrofoni ja joku webbikamera, millä pystyy kuvata, niin sillähän tämä homma lähtee käyntiin, ja niinhän se lähti. Toki sitä sitten nopeasti nälkä kasvaa syödessä, että olisipa vähän parempi kuvanlaatu ja olisipa jotenkin helpompaa vielä tämä editointi, ettei tarvitsisi niin hulluna nysvätä tässä ja muuta. No nyt mä kuvaan iPhoneilla, mulla on se viritettynä tähän naamani eteen tuommoiseen kamerajalustaan ja niin on sitten tosiaan myös toinen mikrofoni, että pystyn haastattelemaan ihmisiä niin, että molempien ääni oikeasti kivasti kuuluu. Eli vähän lisäpanostusta nyt tähän toiselle kaudelle, ja oikeastaan niin kuin näillä vermeillä niin tätähän voi jatkaa niin kuin loputtomasti, että sitten jos jossain kohtaa käy niin, että ikään kuin loppuu sanottava, loppuu ideat, niin ratkaisu ei ole, että ostetaan lisää vekottimia, vaan sitten täytyy niin kuin pohtia, että onko tätä syytä jatkaa, pitääkö vaihtaa aihetta, jos haluaa vielä podcasteja tehdä, vai pistää ne kamat myyntiin, jos ei niille enää ole käyttöä. Eli on hyvä miettiä aina sitä, että mikä on se mielekäs tekeminen, mikä on se harrastus, mikä on se juttu, mistä nauttii, ja mikä osuus siitä vaatii sitten jonkunlaisia hankintoja, vai kuinka pitkään tai kuinka kivasti ja hyvin sitä pystyy tekemään esimerkiksi ilman mitään hankintoja. Mikrofonin lisäksi tuli vähän tehtyä muitakin hankintoja tässä kesän aikana. Mulla oli 2 tosi kuluneet juoksukengät, joista kummatkaan ei ollut oikein enää hyvät. Toiset oli vähän niin kuin talvisempaa mallia ja toiset kesäkäyttöön. Ja mä olin jo vuoden ajatellut, että mä tarvisin uudet juoksukengät. Mutta sitten mä olin myös pohtinut, että olisi kiva ostaa aurinkolasit. Mähän hommasin nämä moniteholasit tuossa talvella ja on ollut näihin supertyytyväinen ja haluaisin myös sitten niin kuin aurinkolasit. Ja sitten olin pohtinut, että hommaisinko nekin vahvuuksilla vai sitten joku piilolinssit, normi-aurinkolasit yhdistelmä. Ja sitten mä mietin tuossa alkukesästä, että molemmat on se vähän semmoinen niin kuin hintava hankinta kuitenkin meikäläiselle, että kun haluaa nostaa sit kunnolliset juoksukengät, vaikka en tällä hetkellä pysty juostakaan, mutta edes kävelylenkkeilyyn, niin haluan, että ne on hyvät, ja sitten arvasin, että meikäläisen maulla ne aurinkolasitkaan ei tule ihan halvaksi. Ja mietin sitten, että miten päin tekisin, ja päädyin sitten loppukesästä kuitenkin niihin kenkiin, ja oikeastaan siksi, että olin huomannut tuossa kesän aikana, että eihän mä varsinaisesti tarvi aurinkolaseja mihinkään. Mulla ei ole kauhean herkät silmät, ja kun mä en aja autoa, niin ei ole niinku tavallaan semmoisia tilanteita, että missä pitäisi turvallisuuden vuoksi olla aurinkolasit. Varmasti näkee kunnolla, vaikka aurinko paistaisi suoraan silmiin. Lenkillä mä käytin lippistä, että jos oli oikein aurinkoinen sää, niin pystyi sillä vähän varjostamaan silmiä. Ja en mä tarvinnut koko kesänä oikeasti aurinkolaseja. Sitten mä rupesin miettimään, että niinku, miksi, että onko aurinkolasien hankinta mulle, niinku, että onko se joku oikea tarve, vai onko se vaan, että mä vaan haluaisin jotkut coolit aurinkolasit. Ja jouduin tunnustamaan, että kyse on tästä jälkimmäisestä, että en mä niitä nyt mihinkään ainakaan tänä kesänä ole tarvinnut. En tiedä, onko nyt ollut vähän pilvisempi kesä kuin 2 edellistä, että mikä tilanne niin kuin sen suhteen. Mutta mulla toisaalta on myös olemassa mun vanhat aurinkolasit vielä, ja niissäkään ne vahvuudet nyt ei ole aivan täysin huti, että kyllä niilläkin hätätilassa pärjää, ja mä en ole kertaakaan niitä käyttänyt koko kesänä, eli semmoista niin kuin oikeaa tarvetta ei ole ollut niille aurinkolaseille, ja niin mä päädyin sitten ostamaan Asicsin Nimbukset, ja on niitä kovasti tuossa jo kävelylenkittänyt, vaikka en nykyisillä kiloilla ihan pääse juoksemaan, tai pääsen, mutta siitä ei oikein tule mitään, se menee aika äkkiä aika ikäväksi ja hankalaksi puuhaksi, niin nyt on kengät kuitenkin kunnossa.
Ja sama tilanne oli vähän tennarien suhteen. Mulla oli kahdet loppuun ajetut ja nekin oli molemmat niin kuin silleen, että kummatkaan ei ollut enää hyvät ja toisesta tuli jo vähän varpaat pinnasta läpi, niin ne korvasin sitten kans uusilla Steve Jobs-kengillä, eli New Balancen, onko ne nyt sitten, edelliset oli V990 ja nämä taisi olla nyt 991, vähän kapeampi malli, mutta sitä samaa semmoista Dadcore, harmaa lenkkari-tyyppistä kenkää, niin nyt sain niin 2 kengillä korvattua sitten 4 vanhat huonot ja rikkinäiset, niin sikäli vaikka piti ostaa uutta, niin mentiin jälleen kerran pari pykälää minimalistisempaan suuntaan kenkäosastolla. Ja sitten mulla on ollut sieltä asti, kun reilu 6 vuotta sitten ryhdyin minimalistiksi, niin mä tein silloin sen semmoisen parasta jälkeen ostoslistan, eli mä ajattelin, että kun tulee idea, että mä haluan ostaa jotain, niin mä laitan sen sinne ostoslistalle ja se on siellä kuukauden, ja jos vielä kuukauden päästä mulla on semmoinen olo, että kyllä mä ihan oikeasti tarvin tämän, enkä pelkästään vaan halua, niin sit mä voin sen hankkia. Ja mä silloin ajattelin, että mä haluaisin ostaa wokkipannun. Mulla oli ihan ok semmoinen keraaminen paistinpannu silloin. Se oli vähän, mä olin pessy sitä astianpesukoneessa, niin siinä oli vähän se pinta silleen kärsinyt, että siihen tahto alkaa asiat tarttumaan, niin se ei ollut enää ihan parhaimmillaan, ja sillä kuitenkin pysty paistamaan. Ja sitten mä mietin vähän, että no, tarviinko mä sitä wokkipannua oikeasti, ja mä laitoin sen kuukaudeksi sille listalle. Kuukausi meni ja meni toinenkin, ja meni pari vuotta, kunnes sitten korvasin sen paistinpannun tuommoisella hiiliteräspaistinpannulla. Kaveri kehui ja suositteli sellaista, ja sitten mä ajattelin, hänellä oli niitä verkkokaupassaan silloin myynnissä, että no minäpä pistän tuommoisen testiin, ja hankin sitten sen. Mutta sekään ei ollut varsinaisesti se wokkipannu, että se oli ihan tavallinen paistinpannu, ja se mulla on edelleen, se on moneen paistamiseen tosi hyvä, mutta kaikki tuommoiset niinku kananmunapohjaiset asiat tahtoo tarttua siihen aika tiukasti, ja ei niinku ihan täydellisesti vastannut tarvetta, ja sitten kun me välillä tehdään lasten kanssa tuommoinen kunnon setti jotain wokkia, niin se oli vähän liian pieni siihen, ja nyt sitten lopulta tänä kesänä niin mä olin katsonut jo joskus talvella, että Heirolilla on semmoinen järeä teräswokkipannu, että tommosen mä jonain päivänä hankin ja laitoin sen vähän niin kuin uudestaan sinne omalle ostoslistalleni tai päivitin sen tarpeen, ja sitten laitoin niille kyselyä, kun niiden nettisivulla luki, että sitä ei ole tällä hetkellä saatavilla, että ilmoitamme, kun sitä tulee, ja no sitten sieltä tuli ilmoitus tuossa, olikohan se elokuulla. Mä olin just samalla hetkellä hankkimassa ensi kesän Coldplay-keikalle lippuja, ja niitä, niin kuin asiaa seuranneet tiedätte, niin oli perkeleen vaikea saada, enkä meinannut millään saada, eli mä pääsin siinä jonossa hyvin nopeasti sisään, mutta sitten aina kun yritti laittaa lipun ostoskoriin, niin sitä ei enää ollutkaan saatavilla. Ja niitä oli aika monessa hintaluokassa, ne perusliput oli siinä 120 paikkeilla, ja mä olisin tietysti halunnut sinne kentälle voi sitten niin kuin omasta aktiivisuudesta käsin pyrkiä niin lähelle lavaa kun jaksaa ja huvittaa, mutta sinne ei niin kuin millään onnistunut. Ja sitten niillä oli myynnissä niitä semmoisia jonkunlaisia parempia premium-paketteja, se oli joku 400 € lippu, ja sillä olisi saanut niin kuin varman hyvän istumapaikan, mutta sekään ei ollut niin kuin käynyt ilmi vielä, että mikä se istumapaikka on, että mistä kohtaa se sitten lopulta on, että se olisi pitänyt vähän silleen puolisokkona ostaa tuommoinen lippu, ja mulla oli se kyllä ostoskorissa jo pariin kertaa, että niitä sitten sai siinä loppupäässä, kun kaikki muut liput alkoi olla täysin loppuun myytyjä finaalissa, niin mulla oli sellainen välisellä ostoskorissa, mä mietin, että onko tämä semmoinen niin kuin once in a lifetime juttu, että mä haluan ostaa tällaisen lipun, ja kaveri laittoi viestiä, että jumalauta, ostan noin kallista lippua, että kyllä niitä tulee sitten fanseiliin kuitenkin keväällä ennen kuin keikka lähestyy, niin kaikki ei kuitenkaan pääse keikalle, vaikka on aikonutkin, että sen ehtii sitten ostaa joltain pois. Ja sitten samalla hetkellä mulle tuli sieltä Heirolilta sähköposti, että hei, nyt näitä wokkipannuja saa. Ja sitten mä jotenkin laskin 1+1, että okei, mä vielä yritän saada lippua, että mä ostan maksimissaan sen 120 € lipun, ja sitten mä voin 200 sijoittaa tähän wokkipannuun. Et siinä on mulle sitten loppuelämäksi wokkipannua, että se on järkevä sijoitus, ja mä oon 6 vuotta siitä haaveillut, että ehkä alkaa olla aika. Ja näin mä sitten pistin wokkipannun tilaukseen, ja jäin ottaa sitä lippua, ja sain sitten lopulta sinne viimeiselle
keskiviikon keikalle semmoisen lohdutuspalkintopaikan, tosi huonon paikan sieltä lavan sivusta, josta ei varmaan näe niin kuin yhtään mitään, mutta onpa nyt ainakin joku paikka, ja sitten mä voin yrittää ostaa sieltä fanimyynnistä vielä ensi kesänä tai keväällä, koska ne sinne tulee, niin yrittää ostaa sitä kenttäpaikkaa, että jos pääsisit kuitenkin sinne, ja jos mä semmoisen saan, niin mä voin sitten myydä tuon toisen lipun itse pois, mutta joka tapauksessa Coldplay ensi kesänä, jonkunlainen kokemus siitä on tulossa ja tarjolla, ja wokkipannu on ollut nyt jo tosi kovalla käytöllä sekä mulla että tyttärellä, että molemmat ollaan sillä tehty safkaa ihan innoissamme, ja se on ollut superhyvä. Eli joskus niitä hankintoja on pakko tehdä, joskus on syytä odottaa, että on ihan oikea tarve, eikä pelkästään mielihalu. Ja sitten kun sen hankinnan silloin tekee, niin siihen on mahdollisuus ehkä käyttää jopa vähän enemmän euroja, voi hankkia laadukkaampaa, kestävämpää, parempaa, joka tässä tapauksessa ehkä jopa palvelee lopun elämää. Näin uskon ja toivon, että toi teräspannu on semmoinen, että sitä kun hyvin kohtelee ja käsin tiskoa, niin se ei sitten mene huonoksi. Mutta siinäpä ne kesän ostoslista-asiat nyt sitten oli. Sen verran on hankintoja tullut tehtyä tälle vuodelle, ja tällä hetkellä taas mulla ei ole siellä ostoslistalla yhtään mitään, että ei ole mitään semmoista, mitä tarvitsisi hankkia tänä syksynä, ja ei varmaan niin kuin ensi vuodellekaan, niin ei ainakaan ole mielessä mitään. Että toivotaan nyt, että tämä podcast-setti toimii tämmöisenään, että ei tarvitse tähän enää sijoittaa enempää. Tätä on kiva tehdä, mutta mä en halua, että tästä tulee semmoista kamarunkkausta, että koko ajan pitää ostella jotain lisää. Että vaikka tykkään, että haluaisin tästä niin kuin mahdollisimman laadukkaa, mutta sitten johonkin täytyy vetää se raja, ja toivon, että se nyt näillä vekottimilla onnistuu. Syksystä sen verran, että nyt on niin kuin, päästetty kovalla käytöllä ollut Maksa kesälomalle vihdoin, mun kesät on takana, niin hänen kesäloma alkaa. Aika monena syksynä on vetänyt semmoisen muutaman kuukauden kuivan kauden, ja nyt on vähän semmoinen olo, että voi olla, että voi vetää vähän pidempäänkin ilman alkoholia. Mä oon nyt 5 vuodessa, 5 vuotta sitten, kun täytin 40, niin mä olin vielä solakkapoika. Mä oon saanut 30 kiloa ylipainoa tämän 5 vuoden aikana. Siinä on vähän erinäisiä ihmissuhdekiloja ja koronakiloja ja kallioelämäkiloja, mutta rehellisyyden nimissä niin suurin osa niistä on tullut alkoholin käytöstä. Se on ollut melko runsasta tässä viimeisen 5, oikeastaan jopa viimeisen 10 vuoden ajan, mutta sitä ennen sitä ei juuri ollutkaan, niin sitä on tässä koittanut ottaa kiinni, ja nyt on vähän semmoinen olo, että no eiköhän tässä ole saatu kiinni se, mitä on nuorena jätetty vetämättä, niin nyt voi sitten rauhoittaa sillä rintamalla. Tykkään hirveästi hyvistä oluista, ja tosi paljon viime talvena tuli maisteltua paljon viinejä, ja tosi kiinnostava maailma on se, ja en mä usko, että musta mitään täysin absolutistia koskaan tulee, mutta että nyt on tarkoitus mennä pidemmän aikaa alkoholittomilla juomilla, ja niin kuin joka syksy, niin tänäkin syksynä koitan taas jonkunlaista niskaotetta ottaa itsestäni siinä mielessä, että vähän terveellisempiin elämäntapoihin panostaisi enemmän, mutta mulla on vähän semmoinen 50-vuotissuunnitelma nyt tässä, että 5 vuodessa on tullut nämä kilot, niin seuraavan 5 vuoden aikana mä haluan päästä niistä eroon, ei siis mitään äkkiratkaisuita, mutta ja mä kuulin joskus semmoisen tilaston, että ihmiset eniten juoksee maratoneja 39-vuotiaana, eli just siinä 40 kriisin kynnyksellä, ja toiseksi eniten 49-vuotiaana. Ja mä oon sen yhden maratonin elämässäni hölkötellyt silloin viikkoa ennen kuin mä täytin 40, niin mulla on tavoitteena, että mä hölköttelen sen toisen vähän ennen kuin mä täytän 50. Voi olla, että jos se on mahdollista aikaisemmin, niin mikäpä siinä, mutta lähtökohtaisesti silloin viimeistään. Ja mietin tuossa, että jos ottaisiin yhden juoksutapahtuman tuleville kesille, että yrittäisi jonkun 5 käydä ensi kesänä juoksemassa, sitten 10 vaikka 2 kesänä ja sitten pari puolimaratonia ja sitten uskaltaisi koittaa sitä kokonaista, niin tämmöinen takaisin elämään ja takaisin kuntoon suunnitelma mulla on seuraavalle 5 vuodelle, että sitten kun täytän 50, niin haluaisin olla edelleen elämäni kunnossa ja voisin sitten siinä kunnossa jaksaa muuttaa vaikka sinne Punavuoreen.
Mä oon nyt käynyt joka päivä kävelemässä vähintään Töölönlahden ympäri ja sitten jos on ollut vähän hurjemmalla tuulella, niin Eläintarhanlahden myös, eli tuommoisen vähän alta 5 kilsaa tai sitten 7,5 suunnilleen on toi pidempi lenkki ja on kyllä tuntunut tosi hyvältä. Oon pyrkinyt syömään salaattia taas lounaaksi ja pelkästään se, että jättää sen alkoholin pois, niin tuntuu, että kaikenlainen jaksaminen ja hyvinvointi lisääntyy kummasti niin kuin parissa viikossakin, kun niin ei koko ajan sit elimistö joudu olla semmoisessa tilassa, että sen pitää polttaa jotain sinne kuulumattomia myrkkyjä. Mun kaikki kesät viime vuosina on ollut vähän semmoisia, että on tullut mentyä aika paljon ja biletettyä ja mun leposyke on aina kesällä vähintään 10 pykälää korkeampi kuin sitten tässä alkusyksystä. Et monet rentoutuu kesällä ja ottaa hirveän iisisti, niin mä painan silleen niin kuin hullu varsa menemään kesälaitumella ja mun iisisti ottaminen tapahtuu sitten tässä niin kuin syksyn mittaan ja mulle se toimii tosi hyvin. Mun arki sinänsä ei ole mitenkään liian kuormittavaa tai stressaavaa, mulla on mukava olla töissä, mua ei työt niin kuin siinä mielessä stressaa, että mä kantaisin niitä työajan ulkopuolelle, vaikka kotoa teen töitä, niin kun mä 4 pistän läppärin kannen kiinni, niin kyllä mun duunit loppuu siihen, että en mä sitten niitä ilta-aikaan enää niillä päätäni vaivaa, että mun arki on silleen mukavaa ja lepposaa, että sitten toi kesäaika on enemmän tuommoista niin kuin rajummassa haipissa juoksemista ja mä en yleensä kesällä malta jotenkin nukkua, että mun yöunet lyhenee alle 6 tuntiin per yö, kun mä nukun sitten 7,5-8 tuntia kuitenkin tälleen niin kuin talviuniaikaan, niin mielenkiintoista on nähdä taas, että miten se kontrasti vaikuttaa, että kyllä sitä sitten kummasti jaksaa paremmin ja jaksaa lähteä myös sinne lenkille, kun on nukkunut kunnolla ja syönyt vähän fiksummin, eli tämä on mulla tämmöistä joka syksyistä rimpuilua, mutta nyt mulla on jotenkin semmoinen hyvä fiilis tästä niin kuin 5 vuoden aikaikkunasta, että hei, tässä on järkeä, että tähän mä pystyn ja tätä mä oikeasti haluan, niin mä uskon, että kyllä tässä päästään vielä takaisin semmoisiin niin kuin neuvolapainoihin ja semmoiseen kuntoon, että pystyy juosta. Mä en juokse kovaa eikä mulla ole tarve juosta kovaa, mutta mä haluan pystyä juoksemaan, niin se on ehkä tämän niin kuin loppuvuoden ja tulevan vuoden tavoite, että ensi kesänä pystyisi jo sitten viimeistään niitä juoksuaskeleita ottamaan. Siinäpä ne oikeastaan syksyn suunnitelmat. Mä ajattelin, että olisi hauska suositella jotain kulttuuriasioita tähän myöskin ekaan monologiin. Ja me katsottiin Teinin kanssa ruutu tuolta streaming-palvelusta, ihan siitä maksuttomasta ruudusta, niin sinne oli tullut tämä kotimainen Piiritys, kertoo siis Ilpo Larha-nimisestä murhaajasta, joka on ollut tämmöisessä panttivankitilanteessa Ysärin alussa, ja tykkäsin tosi paljon siitä, itse asiassa me molemmat tykättiin, se oli tosi hyvin tehty. Se oli hauskaa, että siinä se kasarin loppu, Ysärin alku oli oikeasti sitä semmoista ankean ruskeata, mitä se oikeasti oli. Ei mitään semmoista niinku karkkivärjättyä Stranger Things wannabe-kasaria, vaan toi oli sitä aitoa itseään, ankeaa suomalaista maisemaa kerrostalolähiöstä Lahdesta. Ja kukas tää on tää, Elias Salonen, loistava näyttelijä, lempinäyttelijäni aikuisista, niin Elias Salonen on siinä ihan loistavassa roolissa. Sillä on ihan mielettömän hieno kasaritukka ja aivan saatanan päheet viikset, aivan uskomatonta. Pelkästään niiden viiksien takia kannattaa katsoa Piiritys. Sille vahva peukku ja suositus, jos haluat jonkun uuden lyhyen sarjan tähän syksyn alkuun. Tosi rasittavaa oli katsoa ruutua, kun siis tulee mainoksia niin paljon. Kun on tottunut Netflixeihin ja muihin, missä ei mainoksia ole, niin tuntuu, että niitä tuli aivan jatkuvalla syötöllä. Joka katkolla samat mainokset ja aina vähintään 10 mainosta. Et ihan niin kuin me oltiin molemmat Liljan kanssa aivan kypsänä, että eikö näitä nyt mitenkään saisi pois. No, mä en tiedä, onko siinä maksullisessa Ruuto Plussa-versiossa mainoksia, että ehkä siitäkin sitten rahalla selviäisi, mutta kun ei siellä oikein ollut mitään muuta kiinnostavaa, niin totesin, että en mä nyt halua tähän käyttää rahaa. Nyt katsotaan, kun se on kerran täältä ilmaiseksi saatavilla, mutta jos kestää mainoksia, niin
sit vahva suositus, mutta jos mainokset ärsyttää, niin sit kannattaa vielä harkita. Oli hauska, kun ei ole pitkään aikaa niin kuin nähnyt tuommoisia perustelkkarimainoksia, kun mä en ikinä katso lineaarista telkkaria tolleen. Ainut mitä katson on joku A-studio Yleltä, ja senkin useimmiten Areenasta, että en välttämättä ihan just silloin heti, kun se tulee. Niin mä muistan, mitä siinä mainostettiin. Joo, siis jotain Magnumin jäätelöpuikkoa. Sitten mä olin silleen, että ei vitsi, kun alkoi tehdä mieli jäätelöä. Mä oon tosi vähän syönyt tänä kesänä jäätelöä, ehkä 2 kertaa. Ja mä itse asiassa niin viimeiseen pariin vuoteen ole ollut enää kauhean kiinnostunut jäätelöstä jostain syystä. Mutta sitten kun mä näin sen Magnum-mainoksen, niin iski silleen, että ei vitsi, pakko saada. Ja keittelin siinä sitten iltakahvit ja teini kävi juoksemassa meille jädet tuosta lähismarketista ja niin todettiin vaan, että ei vitsi, että kun ei ole tottunut enää TV-mainoksiin, niin nehän mokomat toimii, että heti sieltä syntyi turha tarve, kun mä näin sen mainoksen ja aivan vastustamaton tarve saada jäätelöä yhtäkkiä ja totesin, että tämä olkoon nyt kesän viimeinen jäätelö, mutta se voi olla, että noita TV-mainoksia ei enää kattele, niin sitten kun niitä yhtäkkiä näkee, niin ei olekaan semmoista vastustuskykyä enää samalla tavalla, että ne vaikutti jotenkin niin kuin yllättävän kiinnostavilta, mutta suurin osa mainoksista oli kyllä niin pohjattoman ärsyttäviä, että ei kyllä kiinnosta niin kuin niihin tuotteisiin sekaantua, mutta siihen tietysti vähän perustuukin toi mainonta, että kunhan se jää mieleen, niin se toimii, ja kyllä se varmaan niin kuin ne tietyt Pampers-mainokset jäi valitettavasti ikuisesti mieleen, kun noin muutama jakso katsottiin, niin ne toistui siellä niin kuin joka katkolla. Mutta jos ei halua elämäänsä synnytettävän turhia tarpeita niin kuin ulkoa käsin, niin kyllä noita mainoksia kannattaa ihan oikeasti vältellä. Mitäs muuta mä ajattelin suositella? No ehkä kesän keikoista mä olin yhden päivän Sidewaysissa, yhden päivän Downtown Callingissa, joka on semmoinen tosi sympaattinen pikkufestari tuossa Vanhan kaupungin koskella Viikkiin päin mennessä. Vahva suositus sille, sinne kyllä huvittaa mennä ensi vuonnakin. Ja sitten tosiaan Flowssa 3 päivää. Oikeastaan muilla yksittäisillä keikoilla ei juuri tullut käytyä. Ai niin, ja sitten Headland-festarit Lahdessa. Mun ystävä asuu siellä, ja hän on perinteisesti järkännyt meille vippiranneketta sinne, niin siellä tuli sitten käytyä myöskin. Mutta Paperiteen eka oma keikka 3,5 vuoteen Sidewaysin iltapäivässä, kun sade vaihtui auringonpaisteeseen, niin oli erittäin ikimuistoinen, todella kiva. Ja tuntui, että Henri ei ole enää ihan niin vihainen, siitä on tullut myös vähän semmoinen niin kuin lepposampi setämies, tai ehkä se antaa sen puolen näkyä itsestään nykyään myös lavalla. No sitten tosiaan toi Flow-festarien Olavin keikka oli tietysti aivan huikea. Tulen jatkossakin menemään Olavin keikoille aina kun niitä on tarjolla. Se on jännä juttu, että kun osaa kaikki biisit ulkoa, niin se on vaan ihan eri meininki jo pelkästään sen takia, kun muistan, mä olin viime kesänä Ed Sheeranin keikalla silleen, että mun kaveri oli perunut, niin mä ostin sit siltä sen lipun pois ja tiesin ehkä 2 Ed Sheeranin biisiä. Ja vaikka oli makeat puitteet stadionilla niin kuin vimpan päälle meininki ja sillä oli hyvä bändikin siinä joissain biiseissä mukana, niin ei se kyllä iskenyt yhtään, kun ei tuntenut niitä biisejä. Mutta mulle Olavi on aina se paras. Mutta pakko nostaa rinnalle myös Arpan bändi, koska siis Arppahan on aivan ihana, biiseistä tykkään tosi paljon, ja sen bändi, Okko Saastamoinen ja muut ammattimuusikot siinä, niin aivan törkein kova. Mutta ehkä kiinnostavin Arpan keikka oli itse asiassa tänä kesänä Puotilan kartanossa, siellähän mä käväsin, oli ihan duona vaan sen kitaristinsa kanssa, ja se oli jotenkin tosi sympaattinen, aivan täyteen ammuttu väkeä. Mä en ollut koskaan ennen käynyt Puotilan kartanossa, ja seuralaiseni oli ja tiesi, että ei siellä nyt ehkä aina ihan niin paljon ole sitä porukkaa, mutta se oli aivan täyteen ammuttu, älytön puheen sorina siinä lämpäriartistin jälkeen, ja sitten mietin, että miten Arppa saa tämän, ja Arppa kun tuli lavalle ja aloitti ilman säästystä ekan biisin, niin kaikki hiljeni. Se oli aivan haudan hiljasta, vaan silleen, että on sillä niin kuin järjetön karisma, että vitsi, mies avasi suunsa, niin koko Puotilan kartanon kenttä meni niin kuin kerrasta hiljaiseksi. Se oli jotenkin tosi herkkä ja ihana keikka myöskin. Ja sitten siellä tosiaan siellä Downtown Callingissa meni sinne vähän silleen ilman mitään odotuksia, päätin tyyliin 2 päivää ennen, että no voisinhan mä sinne lähteä. Ja Joensuun Mikon bändi on Mikkoa fanittanut kyllä vuosia ja joskus käynyt hänen soolokeikoillaan, mutta sitten toi Joensuu 1685, mikä on niinku, siinä on Mikko ja onko siinä se veli ja joku serkku ja se on tämmöinen sukulaisbändi heillä, niin ne veti ihan jäätävän kovan setin, kun on semmoista jotenkin niinku nuori Oasis-meininkiä ja pojat päästi kyllä niinku pahto settinsä täyteen, ehkä ei ollut ihan niin montaa biisiä sitten
vedettäväksi kuin mitä siinä oli tilaa, mutta jätkät jamitteli menemään niin, että se oli kyllä todella kiehtovaa. Ja sitten samoin siellä samassa festarissa oli toi New Row, eli Ronua nimellä aikaisemmin joskus 10 vuotta sitten. Sillä oli pari tosi kovaa hittibiisiä, semmoinen kuin Annoying ja en muista sen toisen nimeä, mutta ne oli ihan niin kuin ilmeisesti vähän breikkas muuallakin kuin Suomessa, mutta sitten hänestä ei ole kuulunut 10 vuoteen mitään. Ja nyt se on alkanut sitten New Row-nimellä tekemään. Silloin yksi levy ainakin Spotifyssa, ihan kovaa kamaa sekin, mutta livenä voi herranen aika. Se oli aivan uskomaton setti. Itseäni harmitti, että ei ollut basistia. Ville Verkkapuro soitti kitaraa ja sillä paikkas bassia aina välillä ihan hienosti, mutta niin ei siinä sitten lopulta paljon bassoa kaivattu. Se oli kyllä niin kovaa vääntöä niiltä kanssa livenä, että hullun vahva suositus. Jos jossain on New Row tarjolla, niin se kannattaa tsekata. Yritin tuossa miettiä myös, että onko jotain uusia levyjä, mitä mä olisin tänä kesänä kuunnellut jotenkin poikkeuksellisen paljon, mutta ei kyllä tullut oikein mitään mieleen. Tietysti uusinta paperiteetä on tuossa tullut pyöriteltyä, se ilmestyi tuossa heinäkuussa myös vinyylinä ja kävin semmoisen poistamassa itselle, niin se on ehkä se, mitä on tässä nyt tullut eniten niin kuin uusista levyistä kuunneltua. Mutta siinä suosituksia syksyyn, jos tuntuu, että harmaa arki painaa, niin ne on ainakin kaikki aika piristäviä asioita, joita voin vahvasti suositella. Mutta tämmöinen tämä eka monologi, eka minimalismi-podcast 2. kauden jakso. Tarkoitus on, että 2 viikon välein aina ilmestyy jälleen taas sunnuntai-aamuisin tuttuun aikaan kello 9 aina uusi jakso ulos. Ja ensi jaksossa on sitten jo ensimmäinen vieras mukana. Tosi kiva päästä tekemään noita haastatteluita, aika jännittävää. Katsotaan, miten tekniikka toimii, miten keskustelu toimii, osaanko pitää oman suuni kiinni ja antaa vieraan puhua ja osaanko kysyä hyviä kysymyksiä, niin kiva uusi aluevaltaus niin kuin monella tavalla itselle ja toivotaan, että niistä tulee tosi hyviä vieraita, ainakin todella kiinnostavia. Olen tosi innoissani niistä ja pari vierasta on jo myös kevätkaudelle ollut alustavissa puheissa, joten eiköhän sitä sitten joulun jälkeen jatketa. Ja mä ajattelin, että toi viimeinen 10. jakso asettuu itse asiassa niin kuin jouluviikon lopulle, niin mä voisin tehdä silloin taas sitten liven. Toi kesän liven tavoite oli, että jos saadaan 1000 seuraajaa YouTube-kanavalla, niin tehdään live. No ei niitä silloin ollut vielä 1000, mutta niitä on tullut lisää nyt kesän aikana. Eli kiitos kaikille YouTube-kanava seuraajille. Teitä on jo yli 1000, ihan mieletöntä. Spotifyssa kuuntelijoita on noin 600, että se on pikkusen takamatkalla, mutta sekin sieltä pikkuhiljaa saa YouTuben varmaan kiinni. Mutta ei nyt aseteta mitään tavoitetta, mutta joka tapauksessa jouluna se sunnuntai on jouluaatto, niin ehkä silloin tee sitä liveä, mutta vaikka joulupäivä tai tapaninpäivä, niin siinä voisi olla sitten tämän kauden viimeinen jakso, niin merkkaa kalenteriin, että siinä joulusuklaita sulatellessa niin voisit osallistua minimalismin liveen, mutta siihen nyt on vielä onneksi aikaa. Kiva, kun jaksoit kuunnella tänne asti meikäläisen omaa höpöttelyä oman navan ympäriltä. Toivottavasti tämän syksykauden aikana saadaan höpöttelyä paljon muistakin näkökulmista kuin minun näkökulmasta, mutta heitä kommentteja, ehdotuksia, aihetoiveita, vierastoiveita, niin pyritään niitä myöskin huomioimaan sitten tulevilla kausilla. Ihanaa syksyä, kaikkea hyvää, nähdään taas, moikka!